Eli tässä on meidän talo. Me asutaan tuolla toisessa kerroksessa. 2 ovea. Näytän vähän tämän ympäristön. Naapuri. Tuolla on leikkipuisto. Jonin ensimmäinen leikkipuisto tuolla noin tien päässä. Tän näköistä naapurustoa. Mennään sisään. Kylmä. Meidän postilaatikko. Eli rappuset yläkertaan. Siellä on meidän olohuone. Itse asiassa käydään täällä vaatehuoneessa eikä. Tässä on meidän vaatehuone. Täällä on Huonsin harrastehuone. On polkupyöräkamoja. Tässä huoneessa polkee tuommoisella staattisella systeemillä. Siellä laittaa polkupyörän kiinni, niin se voi katsella maisemia samalla. Mennään täältä pois. Noniin. Siellä olen minä. Terve. Täällä herra nukkuukin, ei häiritä. Eli tässä on meidän olohuone. Tässä oli telkkari, mutta me ehdittiin myydä se jo. Ikean kamoja. Täällä on Jonin leikkikaluja sitten. Nurkat täynnä. Tuommoinen lämmin ilma tulee, tai tuommoinen lämmitys on, ei ole pattereita, vaan ilma, lämmin ilma tulee ja lämmittää. Täällä on meidän ruokailuhuone. On tommoset pylväät, jotka erottaa tämän olohuoneen tästä ruokailuhuoneesta. Mä ite ton noi levyn kannet on Kirppikseltä. Matti ja Marja laittoi ne kehyksiin ja seinälle. Tän pöydän mä oon hionut ite. Ostettiin se käytettynä kanssa. Tuo on Sveitsistä, tuo arkku. Niin kuin on itse asiassa toi tuolikin. Toi pikkupöytä on kansiosa Torontosta, Kanadasta ja jalat on sitten täältä Kirppikseltä ostettu. Täällä on keittiö. Tässä me saatiin lahjaksi tommonen orkidea, mutta kun me ollaan kohta muuttamassa, niin se pitää jonnekin lahjoittaa. Tää on tosi jenkki tää keittiö. Tätä punaista puuta ja valkoisia nappeja. Tämmönen iso jenkki. Uunihella-systeemi ja iso jääkaappi. Siinä on Jonin päiväohjelma espanjaksi, että isäkin ymmärtää.
Täällä on se pikkainen. Mä menen hiljaa. Mä en puhu siellä Joni huoneessa, kun se nukkuu. Eli tuolta Joni-huoneesta pääsee vessaan. Ja. Täältä meidän makuuhuoneesta, jonka mä näytän vielä, niin pääsee kanssa. Eli täältä näin. Siellä on mun inspiraatiolappuja. On tavaroita seinällä. Siellä näkyy naapuritalo. Siellä on taas minä. Ups. Noniin. Terve. Ei pysty katsoa tätä samaan aikaan, kun koordinaatiohäirö. Siinä on, että mä saan naaman paikalle ja aamulla. Ja tämä haluan näyttää. Tässä on hyllykkö. Mies valitti, että kun ei ole vaatteille paikkaa, niin sen takia ne on mykkyrässä lattialla. Sitten otettiin tämmönen hyllykkö. Niin eihän siellä hyllykössä sit tietystikään nyt ole mitään, vaan ne on edelleen tässä myttyrässä tässä tämän hyllykön päällä ne vaatteet. Näinkin voi käydä. Täällä on mun inspiraatiolappusia. Meidän vessa. Tää on tämmönen jenkkityylinen kanssa tässä. Tällaiset kukkalamppusysteemit. Ja tää on tosi jenkki, tää muovikotelo meininki. Tää on tämmönen niinku muovisuihkualue. Miksi sitä kutsuttaisikaan. No, yövalot. Tämmönen pikkainen. Missä on vielä vaaka ja tavaroita. Otan mä käyn ympäri. Tää jenkkivessan pönttö. Se on vähän matalampi kuin eurooppalainen ja siellä on enemmän vettä jostain syystä. Enemmän vettä sisällä mitä eurooppalaisissa. Ja siinä on taas se lämmityssysteemi, että tällaiset hyllykät meillä vessassa. Jep. Tää oli tää meidän kotikierros. Mitäs mä vielä näyttäisin teille? Oisko tonne näyttää vielä toi toinen sisääntulo. Tällaiset turvalukot täällä. Tässä on meidän toinen eteinen. Sieltä näkyy tonne autotalliin. Siellä on meidän auto. Vähän verkon läpi näkyy huonosti. Jep. Tällainen on meidän jenkkikoti vielä vajaan viikon ajan. Ja
Täällä on Jon syntynyt ja asunut ensimmäisen elinvuotensa. Terve!